Kun perintöä jaetaan, tunteet voivat nousta pintaan. Estate Harmony tekee prosessista helpon ja oikeudenmukaisen kaikille. Digitaalisen työkalumme avulla perheet voivat jakaa omaisuuden selkeästi ja avoimesti ilman riitoja. Kaikki tapahtuu verkossa. Luotte yhteisen luettelon kuvineen, kuvauksineen ja arvoineen. Jokainen osallistuja merkitsee, mitä haluaa ja järjestelmä näyttää avoimesti, kuka haluaa mitäkin. Jos useampi haluaa saman esineen, alkaa reilu huutokauppa. Järjestelmä huolehtii tasapuolisuudesta automaattisesti. Lopputulos on selkeä ja rauhallinen jako ilman ristiriitoja. Estate Harmony säästää aikaa, vähentää stressiä ja auttaa perheitä jatkamaan yhdessä eteenpäin. Estate Harmony oikeudenmukaisuutta kaikille. Kokeile ilmaiseksi osoitteessa Estate Harmony for Home Division Simplified Lovable App.